Hei hei, moi moi! Moikka HVV-jengi! HVV-jengi, tosi kova nimi. Niin on, me ollaan ihan ykkösjengi. Työkulttuuripajat alkaa olla nyt loppusuoralla. Ei ole enää montaa jäljellä ja nyt on aika jälkihielle. Se tahtoo olla, että kun meno äityy villiksi, niin hiki tulee ja sen jälkeen tulee jälkihiki ja herää ne ajatukset, että mitä äsken tapahtui. Joten teillä on kalenteriin ilmestynyt kutsu marraskuun 6. päivä maanantai kello 13-16 ja te ihmettelette todennäköisesti, mitä tämä tarkoittaa. Niin emme ehkä mene saunaan tai ehkä menemme, mutta siis hikoillaan takuu varmasti. Ajatuksen hikeä vuodattain. Siis reflektoimme siis kulunutta vuotta ja sitä, että mitä me on opittu niistä työkulttuuripajoista sekä työkulttuurin kehityksestä yleisesti täällä Varmalla 2017. Eli välillä pitää pysähtyä miettimään, jotta näin voi kääntää katseet tulevaisuuteen. Eli mitä tapahtuu työkulttuurin saralla 2018? Sitä myöskin suunnitellaan 6.11. Avataan sen niin kuin ideointi ja ajattelu. Näin tehdään. Siinä työpajan lopuksi. No hei, eikö se suurin piirtein ole siinä? Se on siinä. Tervetuloa. Loistavaa. Äärettömän suuresti tervetuloa. Moi. Nähdään. Moi moi.